Mulla on ainakin ihan sama mikä mappi. Pistetään kaikki mapit sitten. Laittaa vaan kaikki. Muun muassa Train, Cobblestone ja... Dust 1 ja Dust 2. Ainakin ihan sama mikä. Piti ottaa tupla ääni pois. Pitää laittaa toi sun Twitchi kyllä pois päältä. Tai äänittävänä, niin ei kuule tuplana. Joo, siis ei kannata nyt katsoa samalla kun äänitetään. No itse asiassa minä katon. Se taustalla. So, D-rank. Se ei tästä puhu täällä pelissä. No ei näköjään. Elikkäs terve kaikille. Gladiator Pikachu tällä kertaa pelaamassa CSGO eli Global Offensive. Ei saa nauraa, ei pelata tosissaan, ei pelata meidän parhaimmilla profiileilla. Pidetään vaan hauskaa. D-rank. With the rank ja Todd Fixu, joka pelaa siis omalla kakkosprofiilillaan Very Silver. Ollaanko me koskaan pelattu Office? En oo ihan varma, että ollaan koskaan pelattu kilpailuista Officea. Panttivanki. Niin, mitä tässä pitää tehdä? Ja tosissaan pidetään vaan hauskaa, ei edes. Kärri tappaa ketään. Vitsit vitsinä, heti kun laitoin kilpailullisen, niin täällä rupes lagittaa ihan vitusti. Ihan tajuton lagi. Miksi tää lagittaa näin paljon? Lagi. Ihan siis suunnattomasti. Koska vitsit vitsinä. Mikä tässä vie muka niin paljon tehoja mun super duper koneesta, että ei jaksa twitchata. Ai jumalauta pelaa satana. Puukotus! Yes! Toimiko yhtään päin? Ei, tää lagittaa ihan vitusti nyt, mä menin puukottu. Kurja, mä en voi pelastaa panttivankeja, koska tää on lämmittely. Et taralla. No vittu, mä haluun. Et sä se veisunkin pois. Mikä? Mä otin moni ydin renderoinnin pois, niin vittu mitään auttanut. Vittu mitään auttanut. Tin. Otat mä vilkasen, voinko mä säätää. Nyt kun peli on alkanut, niin hyvä tässä vaiheessa ruveta säätää. No itekin jos mietin, onpas mulla peliäänet niin oikeesti todella hiljaa. Mä en kuule jos ketään. Pistetään kaikki vaan alhaiselle. Hello guys, hello. D-rank, are you here? Yeah. Okay. Okay, D-rank, just so you will know. Everything you do here will go on Twitch. Okay. Okay. I'm so excited. It will be so fun. Desert Eagle. The Deagle. Hyvä Deaglellä tässä First time I play here, but mennä kun lagittaa, niin helvetin. don't see my kill. You can kill them all. Behind! Yeah, I watch with you, I help you. Escorting hostages. Blue, don't come here! Guys, I'm bringing the hostage back down. Oh fuck, I didn't mean to kill him. You bring the hostage out. Hello, lakkapää.
Hello. Hello. Where are you from, my man? Sweden. Don't lie. Why you do this? Se oli lakkapää. You sound like a Finnish doctor. Yeah. Kauheeta laki kyllä, ihan hirveä. Oh, fuck. I don't know this map, I don't know this game. Hostages coming out. but I wrecked them anyway. Stop shooting me. Kauhea laki, siis ihan hirveä tällä pelata. No, onneksi on kakkos. Onneksi. Auttaako yhtä, jos mä heitän tää ohjelma alas? Ei. Hyvä, ettei pahentunut vaan. So, where have you been guys all this time? Where have you been all my life? We have been promoted. Mitäs me ollaan tehty? Mitä me sanotaan? Mä sanoin. What do you mean? We have played in our main. Oi, mä tapoin jonkun. On 2 vahingossa. Se oli siinä. Otappa siitä vielä kaasunaattia vähän. Don't be diffuser, by Don't be diffuser by... What? Niin. Menikö vähän senat sakaisin? Ei mennyt yhtään sekaisin, just niinku piti. Do you remember last time we played your fucking drunk? My fucking what? Last time we played you were drunk. No. Mitä sä sanoin last time that we played? Yeah. Olin humalassa, olin. Are you calling me a liar? Yeah. Tuli! Oh. Jumalauta, sehän tuli pialle. 1 HP jäi. When we played last time, it's been a long time ago. Paino vittu sit. You're still that noob that I remember. Escorting hostages. That At least I time. didn't get worse like you. It was very long time. Vai mitä, Igor? Se oli todella pitkä. You got worse. No. Pitäisikö ampua? Me on tässä jo muutama ampunut. Don't En you see the tappanut. rank progress by the way? Yeah, how the fuck you are fucking double AK? I'm improved. I'm improved. Now you are on your real rank. Yeah, you cannot do best. Than Best. that. Best than that. Parhain. Best than that. Tosi best than that. That's not Guys, what she I said. buy AVP. Siis tuo käypi koko ajan, joka kerta. Oh, that's safe. Why you do this to me, bro? Why you do this? Ha! Mistä? Jostain täältä kyllä kuuluu laukaus. Missä oli? Hostages coming out. Jossain pakko olla. Se on tuolla. No stop, bitch. Easy life. Oot sä hullu? Haluat sä tapella? Ooh, I find AVP. Red line. That's so ugly. Best than that. It's your bitch. Jopa Kini Lee tuli vittuilemaan sun englantiin. Koska sillä kehuskellut. Niin, no ei oo mitään kehua. Okay, I wait till you die. Sun englanti voisi olla best than that. It can be best than that. Näkyykö Twitchiin miten paljon tää lagittaa? He don't want to die. Direct, we lose a run because of you. Why? I killed this guy. I killed him. I knifed him. Yes. After I did to him 80 damage. Otetaan vähän kunnon asetta He tästä. doesn't have to go from behind. Onko se Leon Nygefike?
Se on melkein M24. Direct, where's your nigga? I can buy it. Direct, come back. I drop your nigga. You drop him. What? Nigger. Let's go. Let's stick together. Tuo oli epäreilu. Epäreilu paikka. Joo, ihan hirveä lagi. Mä en tiedä miksi. Heti kun laitan Twitchin päälle ja CS, niin lagittaa ihan suunnattoman paljon. Ja sä haluat tulla siellä. Asetukset. Pistetään CS tuohon taustalle, että työ saatte katsoa sillä aikaa, kun ne koitan säädä. Miksei se hallu? Lähetysasetukset kuvaa. Also headu. They're so noobs. It's too easy. Itse asiassa ei pistän tuosta FPS vähän pienemmälle tuossa lähetystä. Katsotaan auttaako yhtään. Ei, kyllä tää lagittaa siinä missä äskenkin lagitti. Se ei halua pelata. Kuka ei halua? Se on tietokone. Sä et halua pelata. Se on tietokone ei halua pelata. Pitäisikään hankkia uusi. Ui, mikä se? 9 damage. And I used so much shot. Fin-1 115 sanoo moi. Do you like the new revolver? What? Do you like the Mäkin voin revolver? sanoa sulle, että moi. Hei, film 119. Häh? 115. Opettele meidän katsojamme. Flashbang. Ja kuka vei? Ota kyllä Hanorista. Kuka vei? This guy. Hostages coming out. Mulla on 15 HP, joten escort me out. Mikä ase sulla? Pistoli ja sigi. Se vittu hullu. Pitää nyt tsekata nurkka. No. Mä löysin sen. Vitu homo peli lagitti. Paskapeli, sä oot noobi. Dirty Eppa. Eppa. Vittun Igor. Vittun Todd fiksu. AVP is my life. Let's make the Bureau proud. Jos joku keksii, miten mä saisin tän lagin pois, niin ehdottomasti sanokaa. Minä nimittäin luulin ottaneeni ja V-synkin pois. Jos se on sama kuin moniydin renderöinti, niin otin sen kyllä pois. En tiedä miksi silti lägi. Have fun with it. Miten paljon sulla tuli? Onko sulla pinki teillä? Vai muuta Ei oo kone? pingiä. Kone on se mikä. Flashbang out. Toi vei mun tapon. Nigga. Toi vei mun tapon. Pelaako Very Silver Monstermanin accountilla? Ei. Ei. Kun Very Silver pelaa Very Silverin accountilla. You can have Obi. Katoiko Star Wars vai et? Mähän ei ollut vissiin tarkoitus minun katsoa Star Warsia.
eräs toinen katsojistamme oli katsomassa vanhempia Star Warsia, mutta olen menossa ehkä huomenna katsomaan uutta Star Warsia. Niin, fiksu Star Wars on huomenna, mutta 8:30. En ostanut lippuja. Joo. Jos ei pääse, niin ei pääse. Niin. Töitä katso mikä olo syy. Ainakin nyt ei oo mitään fiilis. Ai ei oo fiilis. Mikäs fiilis sun pitää olla? Sille ettei sattuu. Ei oo Resifan 91. Ei oo. Kyseleks ne, että pelaks ne Resi-faneilla? Eiku pelaako Very Silver Monstermanin accountilla? Oliko se Kinin kysymys? Se oli Kinileen kysymä kysymys. Throwing smoke. Ei, kun mä pelaan Kinin sinun accountilla. Yksi on lovi. Mitä? Et tietenkään sano spoilaa mitään. Ai mitä tapahtuu? Throwing flashbang. Fiin -115 kysyy, että haluanko mie, että se spoilaa. Flashbang out. Flashbang. Oh, Very important. thank you very important for those assist. Star Wars spoilerit minun kanavalla voin sanoa johtaa suoraan ehdottomaan ja pysyvään banniin. Simon. Let's go. Ja saa minulle pahan mielen. Throwing smoke. Flashbang. Grenade out. Grenade. Flashbang out. Jos saatana en huomannut saatana kukkopikin. Joka rundissa siellä seisoo enkä siltikään huomannut. Flashbang. Tai nyt sinäkään huomat. Kyllä mä sen huomasin, mutta Kyllä. en huomannut tarpeeksi ajoissa. Mä ajattelin, että jos D-Rankin pelaa meidän kanssa, niin tulisi jotain haastetta, mutta ei. Vois pelaa vaan pistolla. Mie tässä pelaan haulikolla, koska mulla lagittaa niin paljon, että mie vaan toivon, että mie osun johonkin. Come on, let's go. D-rank Eikö mä is a very nice rank. Smoke. D-rank, my friend, how you been doing? I've been doing good, man. Thank you. Have you been doing your mom? No. I've been Sometimes doing maybe, my mom. maybe sometimes. Maybe No, only sometime. his mom. Flashbang. Oh, se tuli! Tuli in the face! In your face. Vitsi kun ei oikeesti keksi enää. Mikä tässä nyt? Peliasetukset. Pistooli. Videoasetukset. Mikä tässä? Onkaan nyt niin paljon tehoja viepi, että ei halua. Wow. That nice shotgun. Yeah. Yeah. What about it? What about you? Voittaisitte 16-0, jos Candy Ass pelais. Sano sille, että sen kustuu. Sen kus tulee. Sä voit sanoa sen ihan itse kans. Niinku se kuulee mua. Hän kuulee. Oh, that man. Oh, that lag. He's so bad. He's so bad. Ei sä oot kipeä, ei sun silloin kuulu pelata, vaan nukkua. Niin just.
Kaikkein parasta tuo on se, että tuo pääsi suoraan lähetykseen. Ei sekään haittaa yhtä. Jos joku ei tiedä, niin Todd Fiksu siis On tossun alla. asuu äitinsä luona ja se oli hänen äiti. No Niin. ei. Tai ehkä pahempi. Niin. Se oli vain sen puoliso, oli periaatteessa sama asia. Covering with smoke. Passport, please. Passport. Passport. Passport please, green. You can go. Jostain kuuluu, että no niin, Dirank sai sen. Mutta Fiksu, hei, kerro miltä tuntuu asua äitin luona. Never been better. Niin. Aina saa syödä borskeittoja nukkumaan ajoissa. Direct, you noob. I was reloading. Why you are new? Why don't you cover me when I reload? You need the Negev so you don't have to reload. What you play with? I go for duel. Double birds. That's gonna be nice. Dabeli. Sanoiko se, että hän haluaa dabeli? Sano. I'm throwing a grenade. Vitsi, eivät tule kukaan täältä. Mitä helvetti, miekään näkee. Mentiin niin kovaa hyökkäykseen, sit siellä ei ollut ketään. Älä. Direct, Sieltä tuli in the face. Tapa se, takana, tapa se, puukota, kotona, takana. No. Oh my god. Noob. You're so bad. Otetaan Nova, niin sehän riittää meille. Ei Sen mitään. äitin pitää tulla nolaamaan verisilveriä. Noobs like you destroy CSGO. Noobs are insecure. Delete this game. Delete. Yes, please. Sun English If you is, leave this game now, is you get a best refund. in the business. Okay? I don't care. What you say, man? Flashbang. Kuka vittu heitti mulle flashbang? Sä sait sen tyypin. Smoke. Mähän sain sen tyypin. Mut niin, sun englanti on niin best for business. Ihan kun mä välittäisin. Niin. Aika ei dukia. Joku kuoli. Mä en tajun oikein. D-rank, no! Missä viimeinen? Morjens! Easy life. Easy money. Easy, niin. Easy, money for nothing. Miten se biisi meni? Money for nothing, chicks for free. Mikä vittu? Se oli Radio Rockilla. Money for nothing, chicks for free. Sun elämä on just semmoista. Ihan. Miksi me ei ikinä tuu täältä, kun me rushetaan? Oh, you're so noob. Is this too big rank for you? Vittu lagi! Ei osu millään! Missä Monsterman? Mä veikkaan, että Monsterman ei halua tulla katto CS. Ehkä se on hehkuilla. Sekin voi olla, että Elipen tuli. hän lähti hehguille ilman meitä, koska meille ei darvisoidan. Miksei Kini Lee ole hehkuilla? Easy life.
Happy wife, easy life. Yes? Happy life, easy life. Happy wife, easy life. Yeah. Yeah, boy. Where I can find happy life. Häh? Sieltä tuli negeviä naamaan taas. No. Aattelin, että olisin piilossa. Katsotaan D-rank. D-rank. Iraq, everyone watching for you. You got a feeling somebody's watching you. Kini Leeki kirjoitti, että hän ei tiedä missä Monster Man on. Häntä ei kututtu. Shoot the man. Minua kututin. Sut kututin. No Hurja, miksi meitä ei kututu? Koska Heidi kutu. Heidi. Mielestä kaikki sanoo, että kuka on lähdössä. En myös siis kuullutkaan, että ne on lähdössä hehkuille. Että... Se ei kukaan ollut lähdössä. Sitten Heidi sanoi, että sillä on tyttöjä miltä, ne on menossa hehkuille. Sanoivat, että tulta työtä ja sanoivat, että meillä aina kun on tyttö. Äijät on nykyään ihan outoja. Mieluummin hengailla Heidin kanssa kuin meidän kanssa. Ja sitten sanoi, tiedät. Nyt on revolver time. Revolver. Vähän Revolver. Dirty shit. Katsotaan kuinka pendejo tappaa jo. Älä viitti. Mua jännitä. Sinua ei jännitä. Minuakin jännittäisi. Mä en tiedä mitä tehdään. Sä et tiedä mitä tehdään, sinun pitää mennä nukuun. Smoke. Se on jossain siellä. Smoke. Se ampui siltä polvet paskaksi. Ajan puhe. Kova äijä. Ohti polvia. Millä tästä pelas? Oi! Laitetaan avu. AVP. Let's go, guys. En mä tiedä mitä se säätää Heidin kanssa. Kuka säätää heitä? Kinile kysyy, että onko Henkkulilla siis juttu Heidin kaa. Ei. Minä näin hänet. Mitä hän teki? Se olikin oma. Voi vittu, 2 tyyppiä. Missä? Sieltä vasemmasta ovesta, mistä me yleensä kiivettiin sisään, eli siitä käytävälle oikealle ja sitten vasemmalle. Ei tuolta. Niin. Wow! Throwing a flashbang. Varo bängi! Elä! Mitä D-rank. vittu jät? What you sticker? I didn't shoot you. Report, please. I didn't shoot you, mamman. Report, please. I shoot your mom. You Whoa, bang him. No. You bang him in the face. I think you was my enemy. The time for talk's over. Let's do this. Ihme kun mulla ei tullut vielä sitä varoitusta. Decoys out. Olet niin monesti tappanut omia. Vitsi kun lagi, ei pysty niinku mitään tekemään. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Jos siellä on 2 tyyppiä. Voi
Fiksu. Odot, mä ajattelin, että se tulisi sieltä muualta. No Ei just. mitä, ollaan tämä. Mä näin kyllä tuolla toisenkin tyypin, mutta Mä en nähnyt. en sit No, enää shit. tiedä, että missä se on. Money for nothing, chicks for free. Onko se mun takana? Jos On. se puhun, niin mä kuulisin sen. Last tip on. Sä näit sen päähän. No, I think he's deep. Dun dun. Dun dun. Dun dun dun! 1 HP, 1 HP. No niin. 30 jäljellä. 1 HP! Ja näin pelattiin huippuerä CSGOta tolla... Mikä se on se? Global Elite tasolla. Golden Oven 4 tulee vasta. Oli vaikea peli, mutta me... Jonkseri tuli kantaa. Oli vaikea peli, mutta me kunnioitimme vastustajia ja ymmärsimme heidän pelitaktiikat. Ja sanaton yhteys minun ja Verisilverin välillä oli kova. Easy life. Joten I'm gonna need to pause, okay? I'm gonna... pistetään rento. Antaako se yhtään helpommin sitten? This is casual I noob. go. Se on niin oikeesti hiljaa. Jos sä oot kipeä, niin sä oot kipeä, etkä pelaa ja möllyä. Joo. Huomenna ei mene enää kipeänä, vaan se on silti. Joo. Kuulitteko työ? Huomenna siivotaan. Koko Suomi kuuli. Ja vielä nauhoitetaankin. Jaetaan. Niin, best in business. Kun Igorin äiti sanoi, että huomenna siivotaan. My mum. Vittu kun ei panokset riitä, saatana. Pam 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 pam. Tin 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 tin. Very Äijä. important pistää vittu hauli kuol. Howdy call. Äijä veit multa tapaa. Laikittaaks yhtä paljon? Joo, ei helpottanut yhtään. Kinile pisti, että kohta Verisilver on arestissa. Kaikki on mahdollista. Oho. Näkeekö Erittäin- kukaan ketä mä tapoin? Mä tapoin Rambo 91. Erittäin todennäköistä, että Verisilver saa kotiarestia. Cabroni. Sitä tarvii. Ja Jonkser pisti, että kohta Verisilver saa pelikieltoa. Yeah. Pahintahan on, jos sen saa joululahjoja. No niin, sehän se vasta oiskin. En kyllä tiedä miksi otin tän revolverin, kun enemmän tällä lagilla pysty tähtäämään. Tähtäämään ja kautta ennakoimaan. No niin, nimenomaan. Kinille pisti, että jos sä et oo nätisti, niin sä joudut fäntillä. Mitä se ikinä tarkoittaakaan. Minä en ymmärrä. Se on tätä Kinile läppää, vitsi, jokki. Mitäs Verisilver haluis mukaan joululahjaksi, kysyy Kinile. Jotta maailma olisi rauhaa. Totta kai. Elikkä lyhyt ja ytimekäs vastaus, hän ei halua dabella. Niin. Money for nothing. Oh, ihana kun kaikki pääsee kuulemaan tätä
casual CS-pelaajien vittuilua. Harmi, että äskeisessä pelissä ei ollut niin paljon vihaisia venäläisiä. Niin totta, ei Oikeastaan ollut ei ollut yhtä. Very important pisti headshotti. Mitäs Kini Lee haluis joululahjaksi? Saa toivoa. Et tuu saamaan uusia lahjoja. Saa toivoa. No. Höi! Kini Lee pistää täällä white trash vihan lietsontaa ja kirjoitti, että vihaan venäläisiä. Aika jätkä. Aika jätkää. Tajut sä, että kohta jos joku venäläinen kuulee, niin hän sanoi, että mä tunnen tyyppejä, sit sun luo tulee pari autollista porukkaa ladoilla ja hakkaa sut. Susta tulee entinen. Niin. Kini pisti kanssa, että hän toivoo räyhää. Sitä saa mitä tilaa. Aluksi sut hakataan venäläisten puolesta ja sit sulle annetaan räyhää. Jouluräyhää. Ei kun sit sut rauhoitetaan. niin, totta, rauhoitetaan. Koko Kinileen eläinkunta rauhoitetaan. No. Olipa ilkeä. Mut mun puolesta tilanne näyttää kyllä pahasti siltä, että tähän vihanlietsontaan pitää saada piste ja saattaa olla paras, jos soitamme vihanlietsoja rasistille Skypessä. Hän voi pyytää julkisesti anteeksi ja kertoa miksi on ISISin puolella. Niin. Miksi se jakaa meille tätä vihaa? Niin, miksi sä jaat meille tätä vihaa? Monster Man liittyy meidän seuraamme. Tervetuloa. Toinen white people activist. Kini pisti täällä, että yksin kikataan täällä tai ja varmaan kohta herää tähän. Sehän olisi aika tuhma. Tosi tuhma. Sä voit herättää hänet vielä tuhmemmalla tavalla. Niin kuin Leokin aina teki. Niin kuin mä aina herätän Todd Fixun. Tai siis, niin. Ei millään homolla tavalla, vaan Ei siis. miehekkäällä latilla tavalla. Ei Hei, se yksi yö milloin parveke jäi auki, niin se jää meidän välille. Tididididi. Missä se oikein puhut? Niin, nimenomaan. Mitään ei dabahdu. Mä halusin vetää sitä pukolla. Ai pylly. No en nyt välttämättä pylly, mut selkää. Alahakbar. Monsterman, eikö sinun pitäisi olla tyttöjen kanssa hehkuilla? Miksi olet katsomassa meidän CS? Vittu, minä rusha, vittu, olen rohke. Allahu Akbar. Monsterman pelaa poikien kanssa KS, sanoi Kinille. Monsterman ei ole tasoisemme ja arvoisemme global, ei niin elite. Easy life, easy money.
Tosi 90 pisti, että moro. No tere! Äijät tuli. Kiva kun tulit. Emme kaipaneet seuraasi, mutta kiva kun tulit. No ei. Aika tuhma. Aika tuhmasti sanottu. Pyydän anteeksi Toddfixun puolesta, kun laittoi minut sanomaan. Laittoi sanoja suuhuni. Oho. Kinile pisti, että Henkkuli haluaa olla Heidin kahdestaan. Ja sit hän laittoi, että haha! Sehän on yhtä kuin Henkka Heidi. Vai mitä? Koska siinä on hehe. Tää on just sitä Kinile-läppää. Hashtag Kinile-läppä. Hashtag the best. The best läppä. The best of. Niin, the best of Kinile-läppä. Lappa. Ei ku hashtag the best of Kinile-lappavika. Tosi 90. Älä ole noin tosikko. Tämä on vain läppä, joka on best for business. Kinile pisti, että hashtag vain kinijutut. Skinny jutut. Niin. Niistä sen jutusta päättelee nää oikeesti jotain skinny juttuja. Se on niin negatiivinen. Mutta kohta soitetaan meidän kansainväliselle Valuutan vaihtajalle. white people Ei näy. trash talking racist ja kysytään häneltä, että miksi kannustat ISISiä voittoon. Tässä. Valkoisten sodassa. Niin. White people war. Miksi et ole meidän, Oi, aika ilkeästi. ei niin likaisten ihmisten puolelta, tai puolella. Kini pisti, että valkoisen Suomen puolesta. Kinile voi vaikka äänestää jaloilla. Jaloillaan. Jaloilla. Sitä vitosta tekee. Menkää hoita. Tiedätkö sen radiomainoksen, että hei, haluaisin äänestää. Sitten se kysyy, mitä? Kenkäkaupassa? Niin sit se vaan, että mä haluaisin äänestää jaloillani. What? Sitten se on selittää, että just rupee selittää, että tuo jos ostaa kotimaiset kengät, niin äänestää Suomen puolesta. Kinile haluaisi äänestää valkoisten puolesta. Kinile voisi perustaa valkoisten puolueen. Ois paras puolueenjohtaja ikinä. Muistat se Igor, kun oli se Chappelle show? Chappelle. David Chappelle. Muistat se? Vittu, itekin katsoit sitä koko ajan. Ei vaan höy. Ja siinä oli hyvä, kun oli se Ku Klux Klanin tyyppi, joka oli siinä valkoisessa kaavussa. Muistatko se? Joo. Niin siinä oli se valkoisten ne white people aktivistien se johtaja, mikä hirtti niitä tummaihoisia. Ja sitten otti kaavun tai sen maskin pois, niin siellä oli sokea musta mies, niin huuti vain. At least I'm not nigger. Se oli hyvä. Se oli hyvä läppä. Kinile pisti, että tuohon kuulostaa ihan hashtag vain Lil Mora jutut. Lilirama. Minä luen näitä välillä. Lähtekö hän pois? Monsta. Mie vähän veikkaan, että Monsta lähti pois, koska näki, että KS säikähti ja suuttui. Eikö hän ole KS? Hän ei ole KS. Voi vitsi. Minua jätettiin ihan yksin ilman aseita. No
nyt minun mielestä tuntuu, että tää on se hyvä tilanne, kun voimme soittaa meidän kansainväliselle kirjeenvaihtajalle Afganistaniin. Kinileen. Eikö täältä? Yhteystiedot. Lisätään se tähän. Voi vittu, heiti pelialus. No mikäs rankki, kysyy Tosi 90. Global Not So Elite on meidän molempien rankki. Kun ei tässä kasuaalissakaan pärjää. niin, ei kasuaalissa ei pärjää. Niin ihan turha mennä sinne globaleitten väliin sitten heilumaan. Tämmöiset pienet miehet kun pelaa, niin ei täällä rankkeja katsota. Tärkeintä on, että kuka pissii pitimmälle. Oi, headshot. Kinilepisteet, en voi jutella kun muija nugu. Kuulostaa vähän homolta. No olihan se aika homosti sanottu. Olihan tuo, todella. Eikä millään miehekkäällä tavalla, vaan tosi homolla. Homolla aasialaisella tavalla. Mitä ihmelleikeitä noi tekee? Hei, labeda. Kini pisti, että hän däbä. Vissiin tarkoitti, että jos muija nukkuu, niin jos hän rupee riehu puhelimessa hypessä, niin hän däbä. Noobs! No niin, sieltä tuli ensimmäinen vihainen vienäläinen. Varmaan tarkoitti, että kenen muroihin kuset eniten. Noobs! Any Russian in the house? Russian bitches. Russian bitches. Putin sucks. You got pranked. You got pranked. Idiootti. Putin Toinen suka. idi- Koht räjähtää. Vähän jos sekoittelee pakkaa, niin. Hacker. Why you hack so bad? Ruski, yes. Ruski. Ruski, yes. Ruski, jest. Ruski, yes. Vittu kun lagi ei pysty tähtämään. Alexander Müller. Kenen ilme? Allahu Akbar. Idina. Ruski, jest. Sieltä tuli toinen vihainen venäläinen. Toi toimi aina. Sukkapalat. Toi toimi aina. Mate. Kokeilkaa kaikki katsojat jossain pelissä sanoa, että Ruski, yes. Kyllä, ehdottomasti. Että jos, Se vaan tulee aina hauska. jos pelaatte kasuaalia CS, missä on mahdollisimman paljon random ihmisiä, niin ehdottomasti vaan mikki täysille ja Ruski, jest. Nyt ei osu. No nyt Du ei. Rashki, Ruski. No ei nyt perä. Fuck. Mitä se fuck. tarkoittaa? Se tarkoittaa, että onko venäläisiä. Ja kun se kysytään miljoonaan kertaan, niin sitten ne rupee vittuilemaan.
Ruski, yes. Tío, el primo este es un pendejo, un campero. Era un campero, perdón. No hablo España. Guys, any Russians in the house? Habla español. No hablo. Hablo español. No hablo española. Just pendejo. Miksi venäläisiä kiusataan? Koska venäläiset kiusaa muita. Qué gracioso eres. Kurva. No niin, sieltä tuli vielä yleinen kurva. Puolalainen. Kurva. Suka. Suka blad. Блядь. Puta madre. Gutta padre. Hanna. Du padre gay. Ruski, jest. Nyt ne on niin vihaisia, että ne ei edes passaa. Ne on tylsiä venäläisiä. Niin. Carjaula. Ruski, kurvaa. Kato ihka aito polakki teillä siellä. Niin on, tää on vähän harvinaista. Putin, yes. Putinist? Putin, yes. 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 Putin suka kurva. Yes. Ja Putin. Ty Putin. Ja No, ja Putin. Ty suka, blät. Bar. Ja Putin, ty suka. Franquilleta. Ja seuraavalla viikolla meidän Venäjän, Puolan ja Espanjan kursseilla opetellaan lisää kirosanoja. Ja ehkä Vietnamia. Ehkä vietnamia. Doma! Chilling out with Aina taas mitä Bien, osaa. bien. Mira qué puto cerdo eres. Puta! pinche, huevón, pinche. Tot fiksu, koitetaanko sekoittaa pakkaa vähän lisää? Radio Sputnika! Radio Sputnika. Sieltähän se tuli. Veri Silver pistää siellä ilman Radio Sputnika. Radio Sputnika. Darojnaja radio. Menikö liian? Menikö liian syvällisiin? Meni. Kauheen lakiin, emme tajua, että miksi me edes yritetään ampua näin kaukaa. Oot sä hengissä? Oo. Let's go. Mitä? Mistä? Ai se ampu takaa! Radio Sputnika! Lopeta! Kampot. Nice. Soy un tramposo. Putin sassat hui! Putin Nyt se suuttu. Nyt saatiin sinne sormi pahasti peppuun, että nyt rupes sattumaan sisälmyksissä. Välillä hatoituu. What do you mean? Niin. Putin trahat karova. No, päällä lai. Alla lai. J'ai la pomme. I'm out of HP, guys. Okei. Putin trahat hokkei. Just semmosia mahdollisimman random juttuja. Tää video pitää poistaa. Woo! No. 1 HP.
Niin. Mä vihaan teitä. Teitä eteen kurlia. Älä vihaa. Mä vihaan. Putin sasat huik balalaika. Puti vodka balalaika. Niin. Putin vodka and balalaika, all we need in Russia. Guys, what is that case that I have? What the fuck I do here? Pussy. I like dick. That's a little bit gay. Pussy boss. Vähän oli muuten hieno. Give the pussy. Hyvä kertoa tällaista niinku livenä kaikille suorassa lähetyksissä, joka tallentuu. Töissä, kassalla työskentelen, niin töissä tässä joku päivä sitten niin tuli useampi nainen kassalle ja kaikki olivat selvästikin maahanmuuttajia niinku pakolaismuodossa. Niistä näkyy suoraan, että mistä päin ovat tulleet, niin piti vähän, tiedättekö, pidätellä naurua, kun tuo 2 naista tuli siihen kassalle, tai oliko niitä useampikin sitten ollut, ja sitten yksi meni kassan läpi, kerkes maksaa jo tuotteet ja tälleen, ja sitten se kysyy aluksi toiselta naiselta ja sitten minulta heti putkeen, että onko pusi? Minä haluan pusi. Annetko? Kyllä mä sanoin, että mistä löytyy pusi. Sä voit saada pusi 10 senttiä, jos sä haluat. Etkä sinä pyydä sitä rahaa. Ei Suomessa saa pyytää siitä rahaa, jos maksaa veroja. Ei unohdeta sitä. Että Suomi on reilu maa. Kaikkea ei kielletä, vaikka niin sanotaan. You got wrecked right in the pussy. You get headshotted. Pussy ball. Pussy balls. Give me the pussy. Pussy. What you gonna do with it? Strahat Putin popa. You don't nigga me nigga. You nigga. Ja revolverilla jalkaan. Aina hyvä vaihtoehto. Jos ette tiedä mihin ampua, niin se on aina hyvä vaihtoehto. Hyvä ja turvallinen. No! Con la bomba inútil. I want to knife this guy. I want to kiss Putin in that bald head. Yo guys, who is better, Putin or Obama? Your mother. I know. Yeah, I like my mother too. She is a nice lady. 1 HP, 1 HP. Yes. Kaikki pukotaan. Pendejo, you look like a girl in your picture. You look like a pussy. Like a Russian pussy. Kurva. Ha, Russian. Rush. Why those Russian people fuck cows? Cows? Cows. Be cows. Why Russian people? Why Russian people do not believe in Santa Claus? I think why Santa Claus don't believe in Russian people. Niin. Russian people are not real. Arnold, it's not real. Miksi sitä vaan söpi rauha, vaan pitää viiltää ja ampua? Koska ne on venäläisiä. Ja me vihataan. Niin. Vihataan viha. Me vihataan vihaa. Venäläiset on vihaisia. Ne ei halua leipää eikä voita leipä päälle,
Radio Sputnika. Sputnika balalaika. Ui. Dangerous. Ui, dangerous. Oh, oh, oh. Älä. Ya bu ne ya? Dolu ya tamam. Sputnika. Radio Sputnika. Best radio for Putin lover. I love Putin. I am Putin. You love me? I am. Oh, Very Silver, I'm hack. Joku kirjoitti. Very Silver, lopeta sun I'm hack. No miehän lopetin, just tässä tapoin 3 seinää läpi. Miksi aina hack, jos tapaa vahingossa joku? Äijä on just häkkinen. There's nothing hacking in that. Miksi sun pitää olla just tommonen häkinen? Siis täällähän on toi uusi mikä kameralla, mikä hitto. Mitä ne silti luulee tänne hacking? Lightweight 1, baby. Mitä lightweight 1 baby? Hän pisti, että en. Just semmonen, ei mitään järkeä kommentissa. Tuli vaan, katso hetken ja kirjoitti, että en. Oh, he dirty bitch. Oh, he didn't. He can't shoot me. No eihän tossa ollut mitään järkeä. Ei niin mitään järkeä. Oiskohan pelmenitaimi? Mä mietin, tiedätkö, vastaava silloin vuonna 87. Ei siellä. Vuonna 87. Like they want, baby. Kinille, milloin se? Kysy, että haluatko aseskinejä? Haluatko aseskinejä? Aina mä voin ottaa aseskinejä. Leohan tykkää skineistä muutenkin. Mä haluun skinejä. Skinit on jees. Leo on itsekin ollut joskus skini. Joskus kun olin vielä pieni tyttö, niin olin skini. Äiti ei tykännyt, niin se loppui sit siihen. Lopet. Huipulla. Niin. Silloin kun skinit oli jees, niin Silloin kun joka toinen oli skini. joka toinen fiksu oli skini. Menisikö striimata jotain muuta vielä tänään? En meinannut, huomenna on vielä työpäivä, pitää myydä paljon pusia. Niin pitää mennä nukkua, että jaksa myydä pusia. Minä en ole edes varma, että oot sä edes tietoinen, miten rankka on myydä pusia. Hullu siellä pommittaa. Mitä? Steam Nilkkis, eikö Nikkis? Mun Steam Nilkki on Lexu 2. Taitaa olla 2X siinäkin. Tai ihan vaan Gladia tai Pikachu. Niin, tai Gladiator Pikachu, ihan mitä vaan. Onko se Ei, viimeinen siellä, missä mä luulen sen olevan? In your pussy. On vi.
Kuolen nilkki. Tää on kyllä tylsä tää vaan kasuaali. Tää on vähän... Give me liquadora. Kuka tappaa? Sukka nahui. Hey, inútil, danos la bomba. Minä osun ensin. Kuka, give us the fucking bomb. En usko. Katsokaa kuinka täällä jo pelaa. Ei kannata katsoa. Tossa. Myykevi. Ei siellä oo ketään. There is always time for new game. Mä sanoin, että siellä ei oo ketään. Kukka. Kukka tappoi minut. Kuka? Mitä ei edes osunut. Mun pää oli tässä. Sen laukaus tuli tähän ja... Juu. Tää oli siellä vähän alempana. Ootas, pitää kirjoittaa, että Lexu 2. Tai Gladiata John Cena Pika. naprawdę wolisz kisiel? John Cena. Miksi taas piti ottaa toi John Cena kortti? Niin. Hey, nigga, give us the fucking bomb. Another Alfred. Na. Na. You suck. My balls! Niin. Your balls. I am ISIS. I am ISIS. You're racist. Niin. You're no ISIS, you are racist. I am ISIS. I am your mom. Who is your mom's mom? He's there. So troll, my nigga. His mommy is pizda. Very troll, nigga. Nice mom. Nigga. Are you trolling me with ISIS? That's not cool, man. We don't negotiate with terrorists. Mä kuolin. Na. Very serial you or Hello. Supakuku. Hello, my niggas. Supakuku. What's up, my niggas? Hey, niggas. Niggas. Where are you, niggas? Hey, niggas. For shizzle man nizzle. Pablo Escobar. Oh, dirty. What's up, man? 42. Niggas. What's up? Toi kuka tappaa minut aina? For shizzle man nizzle. Radio Sputnika. Radio Sputnika. Unos tramposos. You cheaters. You fucking cheaters. Who is cheater? You. Your sister cheater on me? With me? You My fucking... sister is dead. You fuck her right in the pussy. You fucking. No ei voi. Miksi minut taas? Oh, you don't call me American shit, you fucking ISIS. Daesh. Fuck, man. Excellent. Katsotaan kuinka ne on pelaa. Missä sinä olet? Miksi sinulla on tämä kaunis P90? Mä ajattelin tiputtaa sen. Sinähän tiputit sen. Sinä teit mitä sinä lupasit. Minä tein. Mä en oo mikään peidaaja. Tämä taitaa olla viimeinen erä. Ja tämän jälkeen itse ainakin lopetan. Hei, miten muuten meni se biisi, se joku... Kiitos luojan on perjantai. So funny, my nigga. Mitä helvettiä elää? Ei semmosia Easy. ole olemassa. Easy. Easy money, easy life. Isis. Losers. ISIS money.
Pendejo. Sukablad, Russian people suck my dick. Yksi Juusi esine. Sukama. Kiitos tästä. Ja näin pelattiin toinen erä meidän Very Pro Global Finland Not So Elite peliä. En tiedä mitä kertoisin. Oli niin tunteisin vetoavaa. Mutta niin, tämänkertainen KS oli tässä. Kiitoksia kun Venäjällä. kävitte katsomassa. Toivottavasti kaikilla oli hauskaa. Mulla ainakin oli. Toivon, että Todfixulla oli hauskaa. Mä toivon, että Kinileellä oli hauskaa. Mä toivon, että Tosi 90 jaksaa tulla vielä seuraavankin kerran kaikista paskanjauhonnasta riippumatta. Kiitoksia kaikille katsojille. Harmi, että Kinile ei vastannut sieltä Afganistanin sotilaskodista. Olisimme varmasti halunneet kuulla lisääkin hänen sotaisia tarinoita, mutta ehkä ensi kerralla. Kiitoksia kaikille katsomisesta. Gladiator Pikachu kiittää ja kuittaa ja sä et puhu mun päälle. Tää on mun lähetys. Puhu. Heippa keitä. Morjes!